Hei, Metsäsauva on palannut joulutauolta. Eli tervetuloa taas tauon jälkeen seuraamaan Metsäsouta. Tällä kertaa meillä on vieraana Mikkola Laine, tervetuloa. Hyvää uutta vuotta kaikille siellä. Tiesittekö, että vuosi alkoi edellisen kerran maanantaista 11 vuotta sitten, vuonna 2007. Eli onhan siitä jo hetki. Mutta nyt saadaan taas maanantai Metsäsout käyntiin joulutauon jälkeen. Arttu Lindeman on siis julkaissut uuden läikkyjuoman, makuna kirpeä omena, sitä tältä. Ja pitäähän sitä totta kai sitten testata, kun viime kesänä Jermun poikin kanssa testattiin sitä tätä näin vanhaa trooppiset hedelmät läikkyä. Jermbo ei päässyt paikalle, hänen piti tulla myös vieraaksi tänne, mutta hänellä oli muita kiireitä niin. Mutta jossain vaiheessa tulee joku pieni video sitten varmaan Jermupoin kanssa läikusta. Eli Mikkolalainen, keskustellaan siis tästä juomasta saman tapaan kuin siitä vanhasta. Sillä on Lillekäsille Jermupoin kanssa. Meillä on yksi pullo tätä trooppiset hedelmät läikkyä, että voidaan vertailla sitten siihen uuteen. Ne näyttävät tältä. Voitte itsekin siitä vähän katsella, että mikä on samaa ja mikä erilaista. Tätä uutta läikkyä löytyi Koivukylän K-City Marketista. Sitä ei ensimmäisen kerran ollut, kun me kävimme, että sitten vasta toisella kerralla löytyi. Oletko sinä testannut sitä ensimmäistä läikkyä? Olen. Olet testannut. Mitä siitä jäi käteen, että minkälainen se oli? Se oli mauton. Mauton. Selvä. Muistatko vielä sen maun tarkalleen? Ei. Ei muistu. No, mitä sitten sinä odotat täältä uudelta juomalta sen vanhan juoman pohjalta? Olisi vähän makeampaa. Selvä. No, oletko sä nähnyt sitä kaupoissa? En. No, mitä sä tästä ulkonäöstä sanoisin, että tämähän on vähän niinku samanlainen tyyli tässä niin uudessa pullossa ja sama kuvakin. Mutta sitten maku on vain eri. Niin. Ehkä se niinku sopii hyllyyn sillä lailla vierekkäin sitten. Näin. Tämä on sama etiketti ihan kokonaisuudessa. Minkä arvosana antaisit tälle ulkonäölle? Ulkonäkö on kyllä sellainen 3,5/5. 3,5/5. Okei, minä voin antaa sille ulkonäölle vaikka sanotaan sama. 3,5/5. Miltä tämä maku vaikuttaa, tämä kirpeä omena? Se vaikuttaa kyllä aika huonolta, mutta ehkä ei sovi limuksi. Minun mielestä tämä trooppiset hedelmät oli silloin aika outo maku, että vähän sellainen epäilyttävä, mutta siis ei kai tässä muuta sitten kuin vain, että otat tuosta pullo ja avataan korkki ja haistetaan sitä. No niin, sinne meni. Haju on kyllä semmonen, sanois, että ehkä 4/5 tää haju. No minä annan sellasen 3,5/5, että jää omena, niin haju nyt pitää käydä hakemassa se korkki, tai no ei minä, tai no kyllä minä sittenkin haen sen, koska, no niin. Eiköhän suoraan maisteta tätä juomaa sen enempiä miettinä. Okei. Millaisia ajatuksia tämä juomamaku herättää? Tämä on sitten vaan siltä, että tässä olisi vettä ja hiilihappoa pelkästään. Aika semmoista, ja jotenkin makua hirveästi. Niin se jotenkin kirpeä omena, sitä ei ole millään tavalla kirpeä, niin, täytyy sanoa, että maistuu ihan semmoiselta laineen. Niin. Tässä niinku tulee se omenamaku, mutta se on kuitenkin vähän, se kaipaa enemmän makua. Niin kaipaa. Mitäs tästä nyt sanoisin arvosanaksi? 2/5, en mä tätä ostaisi. Niin 2,5/5 sanon minä. Pitäisikö meidän vaikka testata tuota vanhaa lehtiä, oliko se maukkaava? Joo. Niin, eli tulos oli se, että sinä et ostaisi tätä itse. En ostaisi kyllä. Niin. Vähän pettymys tämä maku kyllä. Tässä ei ole sokeria. Tässä ei ole semmoista makeutta yhteen. Että ehkä se oli kuitenkin se ensimmäinen läikky parempaa. Vielä hörppää tästä varovasta. Ne maistaa vielä tätä vanhaa. Ja haju vielä. Joo, haju on sellainen. Se hajukin on sellainen paljon parempi. Haju on kyllä semmoinen niinku, siinä on enemmän semmoista hajua, mitä haistaa. Tää on vaan semmoista, että ei oikein haista mitään. Jotenkin tässä ensimmäisessä juomassa tulee enemmän se maku esille. Enemmän maku kuin tässä. Kyllä. Eli voidaan sanoa siis lopputuloksena, että se vanha juoma on parempaa. Kyllä. Jos vielä ostan läikköä, niin ostan tätä vanhaa kyllä. Uusi oli. Mä en kyllä osta kumpaan. Uusi oli vähän sellainen pettymys. Mutta siis en tiedä, että miltä se sitten maistuu lämpimänä. Meillähän oli ihan kylmä ollut yön ulkona. Eli mikä tässä sitten jää loppuarvosanaksi tästä uudesta? Kokonaisarvosana on kyllä semmonen, että 2,5/5. Minä annan ihan samaa 2,5/5. Tämä vanha, niin tällä hetkellä nyt, minä sanoisin, että tämä vanha on tällä hetkellä 3,5.
vaikkapa näin. Mä olen niin huono arvo antamaan näitä vitosarvosanoja. Mä se on mieluummin niin, että 6/10. Uusi vaikka niin 3.5/10. Ei kai meillä tässä paljon muuta, että toivottavasti tykkäsitte tästä ensimmäisestä Talvimetsäshown jaksosta. Nähdään keskiviikkona sitten uuden Horse-videon merkeissä. Hei hei! Hei hei!